seuraan teitä vuodesta 99. En ois uskonut, et näin tykästysin. En oo tarvinnut vuosin mitään elämää. Mä vaan katto salkkareita, sohvat selällään. Kello 7:30, ne näkyn pistä. Seppo, oisit vaan mun oikee iskä. Men alkuu tunarist jo ihan kanan lihalle. Niin kai tapahtuu vaan true faneille. Kari, sä olit mun idoli. Menin itekin linnaan, kun säkin siel olit. Haluu maistaa lasen hirvipaistia. Haluan Severin kaltaisia lapsia. Juonen kääntietkin on niin idea rikkaita. Milloinhan joku kuolee pudotessaan tikkailta. Enkä taida tulla siihen ikin tottumaan. Ettei teitä nää enää viikon loppuna. Hei Ulla baby, sä oot niin ihana. En vois kuvitella ketään muuta sun tilalla. Idea rikas, täydellinen paketti. Salatut elämät, virheetön timantti. Nekin ne pihlaa ja katu mua lähe. Yöllä silmät kiinni, mä lähen kävelee. Jos sanot mulle, et salkkarit on satua, tahdissa hakkaan sun päätä vasten katua. Myönnän, et koen siihen neurosiin. Nää hahmot on mulle ku ylijumaliin. Teen mitä vaan, jotta muistuttaisin Ismoa. Perustan kiskan ja hakkaan lapsia. Oi Seppo Jumal, olen tota asma. Keittää pontikkaa ja murskaa ullaa. Ennakkon salatut elämät lataan. Ei saipua sarja, vaan elämäntapa. Tosin tästä nähty myös painajaisi. Severin mummosta vaivui psykoosiin. 7:30 olotila euforinen. Koko sarjani perkeleen sympaattinen. Hei seksi Seppo, sä oot niin. Minen lentokoneen kaappaus, kidnappaus, prostituutio ja raiskaus. Ja saman rapun asukkaa, kaikki rakastelu keskenään. Sala ja Jarkko, Ismo sekä Salla. Milloinhan tapahtuu Ismo plus Pulla? Hiukset ja mekki pysy aina kunnossa. Oli sitten ollut saunassa tai räjähdyksessä. Sut.
Siinä se nyt oli. Ellei levy ole lentänyt jo roskiin tai lähimpään seinään, niin tässä tulee vielä näitä vanhoja paskoja. Kuuntele jos lystää. Enjoy.